altis. Me niin kuin se niin kuin se niin kuin Darbe. E niin kuin ei muuten ollu. F niin kuin fantasia juttu. G niin kuin Gigola. H niin kuin hevosta. Se. I niin kuin isä. I niin kuin jumalauta. K niin kuin kuussa. Lyhdyssä. N niin kuin mies. N niin kuin night fever, but you must feel it. O niin kuin mullakin housut puoli tankoon ja pipo silmillä. Ja P niin kuin poika saunoo, se kylpee, se laulaa, se huutaa, kannusta champagnea. Ku niin kuin kuukko. R niin kuin raiskajalta. S niin kuin se. Toiletissa. U niin kuin uskossa jo! V niin kuin vittu, nyt mä oon sekoisin. Kaksois V niin kuin mä niin kuin älä puhu paskaa!